Ihan simppeli kysymys, että kun on junnusta saakka yhtä seuraa edustanut ja sitten loppupeleissä sait vielä kapteenin nauhan, joka on kannanut sitä kaksi viimeistä kautta sitten IFK:ssa, niin mitä tuo seura on sulle merkinnyt? No onhan se todella iso, että jos ollaan rehellisiä, niin vanhemmat on ollut kausikorttiomistajia ennen kuin mä oon syntynyt ja tietyllä tapaa sitä kautta siihen on niin kuin hallilla on aikanaan nähnyt jo kaiken maailman ikoneita, on ollut Haakmania ja itse asiassa Ville Peltostakin nuoren nähnyt, myöhemmin päässyt pelaamaan samassa joukkueessa. Ja on se ollut niin kuin iso juttu, että se junioriura on mulla kulkenut koko, periaatteessa koko IFK juniori myllyn läpi. Että itse aloitin pari vuotta aikaisemmin niin tuossa HJK:ssa, kun naapurin poika oli pari vuotta vanhempi, mutta aika nopeasti siirryttiin IFK:hon ja siellä on niin kuin todella hyviä ystäviä sieltä juniorivuosilta saakka tarttunut matkaa mukaan ja sitten myös se, että meillä oli aika hyvä ikäluokka 83 IFK:ssa, että aina oltiin mitalleilla ja C:ssä mestaruus, A:ssa mestaruus ja B:ssä pari pronssia ja tämmöistä, niin kyllä se on niin kuin siitä asti ollut todella ylpeä, että on saanut pelata siinä IFK-paidassa ja sitten, että on noussut siitä vielä A-junnuista tietyllä tapaa suoraan liikaa ja sitten niin kuin siellä pystynyt ottaa steppejä ylöspäin, niin kyllä ne on niin kuin arvostaa kyllä itse sitä, mitä on saanut siinä seurassa aikaiseksi.